mä oon Haukiputtaalta tullut ja Erno on mun nimi. Ja... Mitkä sulla on fiilikset nyt? Tosi hyvä. Tuliko tarkasti seurattuja kisoja? Kyllä, ne tuli ihan alussa loppuun seurattua ja muuta. Minkälaisia tunteita tää herättää, tää mestaruus pitkän tauon jälkeen? No onhan ne mukava, kun taas 16 vuoden jälkeen tuli mestaruus ja muuta. Ja onneksi Suomelle pomppii kerrankin kiekko, ettei ruottalaiset aina voita ja muuta. Ootko sä käynyt aikaisemmin silloin, kun Kärpät on voittanut Suomen mestaruuksia? Kyllä. Minkälaista iltaa sä odotat sen perusteella nyt tästä illasta? Tosi mukavaa ja muuta. Eroaako tää maailmanmestaruus jotenkin siitä Kärppien Suomen mestaruudesta? No onhan tämä vähän isompi juttu, kun ne voittaa kaikki huippumaat jääkiekossa ja muuta. Kuka oli sun mielestä Leijonien paras pelaaja siellä turnauksessa? Granlund, Mikke. Säästökaupan porukalle terveisiä Haukiputaalle.